Tiirantien kotistudiota taas, morjesta pöytää. Onko nyt sitten viikko mennyt edestä studiolätinästä? Käsittelin siinä niitä SM-halleja. Ajattelin, että tänään vielä vähän niitä jatkaa siitä, kun en käynyt tuota muita hallikisoja läpi. Ja ajattelin, että tällä videolla sitten niitä käyn. Tässä on erilaisia eri matkoja tätä tilastopäästä löytyi, niin ajattelin, että niitä käyn tuossa ja sitten pistän noita kuvia, mitä olen löytänyt. Lähdetään tämmöisen liikkeelle matkoittain. Kasia on kerran hallissa juossut Jyväskylässä. Se oli silleen, että Kuopiossa mä olin juossut muistaakseni viikkoa aikaisemmin hyvän 3 tonnia. Kun puhutaan 2004 vuodesta, niin sitten mä en Jyväskylässä enää halunnut uudestaan 3 tonnia juosta, vaan menin Kasille. Se meni niinkin hyvin kuin 2:02.72 200 metrin jyrkkäkaarteisella radalla. Mä olin silloin 2004 juossut tosiaan siellä Kuopiossa sen. Odotas, mä en sen nyt sitä löydä vaan. Se oli jo se pitkä rata ollut, niin se oli 8:33. Siinä oli Mannisen Henri voitti. Sitten oli tuo Aki, ei Mustosen Aki. Joo, oli Mustosen, Aki Mustonen, se jäi sitten mulle. Eikö se veti kans kirissä ohi, jäin kolmanneksi. Siitä löytyy lyhyt videon pätkä, laitan sen tähän ja vähän näitä kuvia siitä juoksusta. Se oli ihan huippu. Hyvä Miika! Juoksu. Sitä ennen Enkka oli 8:53 vuodelta 2001 kans hallikisoja kun käydään. Ja sitten 8:33 rävähti kerralla ja sitten joo, en tainnut mennä kuitenkaan tuonne SM-halleihin vielä sinä vuonna, mutta 2004 oli muuten niinku huippu hyvä vuosi itsellä. Ja tosiaan 800 meni sitten 2:02 sen 3 tonnin jälkeen. Sitten tonneja on juossut tammikuulla pari kertaa, oli perinteiset hallitonnit Jyväskylässä. 2:38.49 vuonna 2004 ja 2005 2:36.33. Ne on semmoisia, niin kertoo vähän, että paljonko tonnin pääsee, niin tuohon vauhti on päässyt. Sen 2 kertaa on vain juossut. Sitten siirrytään tonnivitoselle, niin tässä on Jyväskylässä ainakin on juossut 2001-4-12 ja 2005-4-03. Näin näitä tonnivitosen juoksuja. Kyllä näitä pitäisi olla kyllä enempikin. Katsotaan nyt, mä muistan yhden juoksun, missä puttosen Anssi meni lopussa ohi. Olin tarjonnut sille vähän niin kuin peesiapua. Anssi tuuletteli. Se ei itse asiassa tänne tilastopajaan ole tullutkaan. Tonnivitonen oli kyseessä ja varmaan piirimestaruushallit. Pitääpä kaivella sitten, jos löydän sen jostakin. Sitten seuraava matka 2000 metriä. Tämä oli se, mitä niinku tässä eniten mietiskelin. Löysin sen, että on 2000 metriä kerran juossa. Se oli se 2016 vuosi. Viimeinen semmoinen hyvä tavallaan niin kuin kunto oli hallikisoihin silloin. Tuolla oli Lahden Jari kuvailemassa silloin. Blogistakin löytyi tekstiä, että olin silloin niin kuin hyvin valmistautunut kisoihin ja hallikauteen. Ja vedot oli kulkenut ihan hyvin ja semmoinen pyramidiharjoitus oli siinä ollut sitten alla. Okei, se olikin muuten sille, että oli 3 tonnia eka. Vedin sen just sitä A-luokan aikaa, tähtävän aikaa, niin 8:43.90, eli meni just alle sen. Sitten oli se 2 tonnin kisa, sen juoksin, se oli 5:41. Mä muistin, että se oli 4:41 tuossa edellisessä videossa, mutta se oli 5:41.23. Mutta se oli ihan hyvä juoksu.
sen tästä siitä itse asiassa useampi kuva, niin laitan niitä tähän. Mutta oli niin pyramidiharjoituksen juossut siinä tiistaina 232, 600 yhteen, 45, 1253, sitten 3 minuuttia palautus, 1248, sitten 601,3 ja sitten 468 ja 331 sekkaan. Sillä löytyi sitten sen verran riittävästi tätä vauhtia tuolle tuota 2 000. Sitten 3 000 on hallissa juossuu, ainakin SM-hallit on mitä ne on mainistunut. Niistä on tässä käynyt sitten piirimestaruushalleissa 2001-2012, sitten 838 Jyväskylän piirimestaruushalleissa. Ylipitkällä radalla hallissa on, se aikaisemmin juossut Porissa jopa vuonna 2000, niin 913, 2001 853 ja sitten pitkällä radalla Porissa on 400, niin Kuopissa on muistaakseni 300, niin sitten tämä 833 ja Tampereella, no sanotaan jotain SM-kisa, niin 832. Tämmöisiä juoksuja löytyy. Tuomista löytyy ihan mukavia kuvia, niin on toi Lahden Jari oli blogiinsakin laittanut 2012 hallikisoja 3 000. Siinä oli Kramberg ja Hannu, Hambergin Jarkko, niin veti ja tässä oli Siikaluoma Martti ja sitten minä samassa juoksussa. Oli siinä muitakin, mutta kärkikolmikko oli tämä. Olin silloin tuolla Eritreassa ollut ja vuoroveto oli ajatuksena, en pystynyt siinä miten se menikään. Hamperi siis voitti ja itse taisin olla 2. tai 3. Siitä löytyy ihan mukavia kuvia. Videoita ei harmillisesti ole. Jos joku löytää vaikka SM-halleista tai jostakin eri vuosilta 3 000 matkalta videoita, niin voi laittaa YouTubeen tai voi lähettääkin mulle, niin mä pyrin niistä tekemään jotakin videoita. Tässä käytynä nämä tosiaan näitä eri mittaisia hallikisoja, eri matkoja, eri puolilla Suomea. Nyt sitten oma tilanne, hallikiso ei tänä vuonna ollut, piti metskukisoissa juosta. Polvi on vaivannut, polven päällä on semmoinen patella jänne vahva, niin se on ollut lokakuusta asti kipeä. On pystynyt vetoja vetämään, mutta en ihan niin täyspainoisesti magneettikuvassakin on käynyt. Siinä näkyy vähän semmoista kroonista tulehdusta. Mulla vasentahan leikattiin 2019, niin voi olla oikeatakin sitten vähän joudutaan operoimaan. Siinä on sitä kalkkeumaa. Sitten on tietysti vähän kulumaakin jo, niin kuin asiaan kuuluu, mutta se operaatio vois auttaa. Sitten kalkit poistetaan ja jännettä vähän silleen uudistetaan siihen. Aina kun se avaa ja jotakin vähän käsitellään, niin se jännekin siitä sitten paranee sitten silleen nopeammin. Tosin tällä viikolla tämmöisen päätöksen sitten on joutunut tekemään, että polviputsaus tähystyksellä sitten tehdään. Päivämääristä sen tarkempaa tietoa ei ole tai muuta vastaavaa, mutta hallikisat ei tosiaan väliin ja treenannut ole ja jatkossakin käyn tiistai ja torstai vetelemässä vetoa ja tuolla hallin puolella. Vähän silleen kevennetysti, että ei liikaa tulisi silleen rasitusta. Pidän tänään keskiviikkona lepopäivän, niin sen takia, että teen taas uuden videon ja kerron vähän sitten päivän kuulumisia, mitä tällä hetkellä kuuluu tällä urheilurintamalla. En tiedä, olisiko tässä sitten tältä erää niin kuin nää. Pistän vähän tuloksia tuonne loppuun ja toi 2 000 tosiaan. Ja mistä lähdin, 841-23 meni ja sitten oli Kärkkäisen Matti, Konsta Vilppa veti alle 6. Sitten Ross Morrison tämmönen, oliko se uudesta seilannista suunnista ja 602. Samu Nerkkikin veti 626, että ihan hyvä juoksu oli ja näillä fiiliksillä. Eli tuo oli ihan hyvä juoksu, niin mennään sitten vaikka kohti uusia tavoitteita ja kesää.
2024. Morjesta.